Hello! Jokohan tää nyt toimis? Oon tässä varmaan 45 minuuttia yrittänyt nyt saada tätä toimimaan, eli loppujen lopuksi tää ei ollutkaan yhtään sen nopeampaa kuin kirjoittaminen, vaikka minä niin kovasti toivoin, koska nyt ei olisi ollut kauheasti aikaa, mutta nyt kun minä aloitin, niin kyllä minä nyt halusin saada tän pois alta. Joo, eli moi! Minä ajattelin tällä kertaa tehdä tämmöisen videopostauksen, tai kokeilla tällaista, koska tämä nyt tuntuu tosi tyhmältä, mutta jos nyt vaikka pääsis sit vähän helpommalta tai jotain. Mut joo. No, joo, minä vähän kipeä, flunssaa, poikasta, nuha, yskä, kurkku kipeä. Mutta tää on kyllä jo ehkä paranemaan päin, joten ei se nyt ole niin enää haitallista. Niin tästä koetetaan. Mut joo, no viime viikonloppuna oli Kristiinan synttärit lauantaina. Käytiin aluksi syömässä Cats Chaussee Housessa tuolla ylhäällä tai alhaalla lähellä downtown, mutta kuitenkin siellä päin. Meni vähän mönkää, kun pöytä oli varattu. Oi, piru, kylslohtas. Mut niin, pöytä oli varattu 15 ja ne oli jotenkin munannut sen, että niillä ei ollut sitä varausta, kun me mentiin sinne. Ja sitten siinä tuli vielä semmonen juttu, että tulikin 30 henkeä suunnilleen. Niin oli vähän ongelmia, kun se on aika pieni paikka. Että miten saatiin sitten kaikki mahtumaan, mutta onneksi sitten saatiin kaikki mahtumaan. Ja syötiin siellä ja sitten mentiin sinne Bourboniin sinne country clubille taas. Se on varmaan joku Kristiinan lempipaikka. No se on ihan kiva, mutta eipä nyt toi country ole ihan hirveästi minun tyylistä musiikkia. Mutta siellä on kuitenkin ihan niinku normaaleja ihmisiä, tai siis silleen, että ihan niinku normaaleja meidän ikäisiä nuoria ihmisiä juhlimassa, fiilistelemässä countrya, mutta ihan lystikästä. Ja sunnuntaina paistoi ihanasti aurinko, oli ihana sää, käytiin sitten, tai se on niinku virallinen Kristiinan syntymäpäivä, niin käytiin sitten kävelyllä merenrannassa, oikein romanttinen kävely Kristiinan kanssa. Käytiin sitten hakea susia ja katsottiin leppaa ja sellaista. Joo, me katsoin äsken Pocahontasia. Minun vähän lapsettaa, minä katsoin Paalupesusen ja kaikki Disney-viitatkin. Joo, niin on torstaina viime viikolla kävin syömässä Minan ja Linan kanssa. Mina on siis Kristiinan kreikkalaisessa ravintolassa ja sitten minun tarkoituksena oli mennä leffaan, mutta päätettiinkin sitten mennä Campipubiin. Ja Vanessa liittyi sitten myöhemmin meidän seuraan. Oli ihan lystiä. Ja nyt toissa viikonloppuna käytiin Kristiinan kanssa lautailemassa Seamoorilla. Niin tossa on 3 noita isompia vuoria, tai 3 vuorta. Siinä on Cypress, Seymour ja Crouse. Seymour on niinku se pienin. Mutta ihan riittävän iso minulle, kun en edes muista milloin viimeksi minä tosissaan käynyt lautailemaan. Niin oli vähän hapuisessa alkuunsa. Pitäisi ruveta kohta tekemään kouluhommia. Minä en todellakin toivon, että tämä nyt onnistuu, koska äsken minä kuvasin koko homman, mutta sitten siellä oli demonilinjoilla, mikä on aina linjoilla, kun ne yritäisi kypätä ja onkokaan se vaan rätisee ja ei suostu ollenkaan toimia, niin toivottavasti tämä nyt toimisi. Joo. Tosissaan kouluhommia. Ja, no, tällä viikolla. Viikonloppuna jotain. Ei tässä viikolla nyt kauheasti ehdikään sitä. Huomenna minun pitää koko päivä puurtaa noita kouluhommien parissa, kun torstain 2 deadline ja tänään 1 ja sellaista. Jee, noin ihana keikka on ollut.
sain sinne Victorian lähtemään mun kanssa, kun Kristina haluaa mennä katsomaan Calvin. Hän mielestä oli hirveän paljon varaa lähteä yleisesti toiselle keikalle heti seuraava päivänä. Joo, siis lähti 3. kuukausi tää käyntiin. Ihan niin. Apua. Me niinku yhtään tajua, että niinku joku pois. Ihan niinku 2 kuukautta ja 2 viikkoa, niin jäi takaisin. 2. Oletko ollut äskeisessä vai nyt tässä uudestaan vähän töitä? En tiedä. Jos sanoin tässä, niin sanon uudestaan hain töitä. Ja vähän katselin kämppääkin. Mutta joo. No joo, no jos ne jo äsken siitä sanoin, niin en niistä jaksa uudestaan sitä selittää ja en niin mitään editoja, niin en rupea tekemään leikkailemaan, että no joo, no siitä sitten vaikka kerron myöhemmin, jos nyt en kertonutkaan siitä. Joo. No, eipä tässä kummemmin. Tänään taas on vähän sateinen päivä. Mut kuulemma niinku ihan viimeistään tämän kuun lopussa tässä alkaa tulee joku lämpimä. Täällä ei siis niinku missään vaiheessa ole ollut pakkasta eikä lunta. Mutta niinku varmaan 5-15 asti suunnilleen. 15 on ollut siis ihan maksimi pari päivänä. Mut jos on aurinkoista, niin sit kans on aurinkoista. Ei ole ihana. Pääsiäiniltä on ihan hyvä pitää aloittaa. Keskustaan menee oikeastaan liikaa ja kouluun menee vähän yli tuntunut. No itse asiassa ja Luuminassa menee yli tunti, mutta sinne pääsee puolesta niistä, jos saa vaan katsoa oikein näitä. Ne on vähän laiska katsoa niitä myöntiä. Eli Kanadan HS, niin kun on ja nettisivuja, niin jotenkin tosi hitaat aina. Kun menee joku puoli tuntia, niin sitten ei saa tietää sen bussiaikataulun. Niin yleensä mihinkaan lähden suoraan kävelemään, sitten pitää kyllä ja sitten ne oottelee siihen toisen puoli tuntia. Tää on nyt ihan hyvä kyllä toi julkinen liikenne, mutta ei oo VR-voittamista. Ei. Onko niin hauska? Joo. Täällä on niin vasta panilaista kuukauden pois kauan hauskaa. Joo, en tiedä, että on näyttää katsotaan, että on